Rahikkala Marko Ponsalta terve. Tultiin tänne mettään esittelemään vähän tämmönen merkki, mitä minä en ole aikaisemmin esitellytkään. Eli ProSilva. ProSilva S4 on tarkemmin kone, harvesteri, vuosimallia 2019, ajotunnit noin 1500. Ja on kyllä niin kuin uutuen jäykkä kone vielä, että ei ole niin paljon käytön jälkeen kyllä kerennyt tulla. Kone on huolettu ihan huolto-ohjelman mukaan ja 1500 tunnin huolto on tehty. Ja nämä ihan kohtapuoli on tulossa meidän pihaan. Nopealla toimitusajalla varmaan saatavilla tämä kone sitten seuraavalle omistajalle. Mutta katsellaan vähän tarkemmin. Tosiaan asiakkaalla on vähän tarve vaihtunut siinä aikana, kun tämä kone on hänellä ollut tämän vähän aikaa, mitä on kerennyt olla tarvitteen nyt isomman koneen. Varusteita. Hakkuupää ja mittalaite on varatahja ja H4-13 ne varatahja hakkuupää. Ja ei ole kyllä vielä kerinyt niin laittaisin, että ratkeumia saa etsiä, että ei pitäisi kyllä olla. Ja joko käsittelykäpälä tulee mukaan. PPR-rotaattori. Samalla asia käytettä meidänkin koneessa. Kuormaa ja 11 metrin ulottumalla Keslan 16-11H liikerata kuormain. Ja moottorikääntöhän se on näissäkin. Rengas koko on, muistaako Ville, 770-34. Joo, korkeat pyörät. Eilen tuli palaute, että pikkupyöräinen kone, että ei nouse kannon päälle, niin tässä on sitten jo aika korkeatkin renkaat. Mutta ei sitten taas vastaavasti ole teliä, niin aina on puolessa. Ketjut tulee, nämä ketjut, mitkä tässä on, niin tulee mukaan. Ja nämä on varmaan tähän koneeseen uutena tullut, että eivät ole kyllä kuluneet nämäkään vielä. Ja no, tämä runkorakennehan on ProSilvassa vähän erilainen kuin mitä meidän koneessa. Eli tämä etuakseli keinuu, se on tuossa kohti se keinunivel, ja näillä kahdella sylinterillä hoidetaan sekä tuo kuormaajan tiltti että runkolukko. Onko sillä vielä joku kolmaskin ominaisuus noilla, mutta... Ja nuo sylinterit on vakiota pitemmät, pystyy tekemään myös rinnessamatta vastamäkkeä. Ja kone ei tosiaan, ei voi sanoa, että se olisi. Olisi tuosta 1500 tunnista niin kuin joutunut millekään. Hytti sekä pyörii että myös sitten vakkaa tässä suunnassa. Ja sitten sivuttaissuunnassa tämä kone vakkaa itseensä sitten taas tämän taka-akseli tai takarenkaat on näiden tukivarsien varassa. Ja tämä kone ei ole oikeasti näin matala, tai onhan se oikeasti näin matala kuin se on, mutta se toki tuonne, kun aletaan työskentelemään, niin se nostetaan ylempään asentoon, mutta pyysin nyt kuskia laittamaan sen tuonne alas, että mä yletyn jonnekin. Konepeltin alla, sieltä muuten löytyy kummisin moottori. Eli niitäkin on useampia vaihtoehtoja. Tämä on sitten sillä kummisilla. Sellainen. Tahtoo valo loppua kesken, pitää mennä lähemmäs. Riittääkö siltikään? Suomen talavi on niin pimmeä. Ei auta minkään. Levivalo. Niin. Joo. Kyllä, tämmönen on ulkopuolelta kone. Ei paha ollenkaan. Katsotaan vielä hytisti. Ja tuohon 500 tuntia, niin ei ole kyllä ProSilva hytti jättänyt sitten muutaman tahran, mutta ei ole mistään kohti rikkiä. Kyllä tuo hytti on niinku sen oloinen, semmoinen työkonemainen tuo ohjaamo, että se ei varmaan kovin herkästä kyllä säikähäkään. Aurinkoverhothan tässä koneessa on.
mittalaite on Paratahin Timber Rite H16. Ja ohjauskahvat saattaa, jos on jontekan mies, niin näyttää jo hiukkasen tutultakin. Eli minivivut. Mutta kaikin puolin ehjää ja ei ole körssiä veetty, eli suomeksi tupakoitu tässä ohjaamossa. Tämmönen. Katsotaan vielä, kun kuski kaattaa muutaman puun, niin otetaan sitten vielä, niin näkee, miten tämä käytännössä toimii. Komia mutkamännys. Joutekin poistaa harvennuksella huomaa. Ei olisi tukkia tullut, vaikka olisi kasvattanut 1000 vuotta. No, joukkokäpistely terät, mitkä oli tuossa äsken tarras tuohon runkoon, niin tulevat toki mukaan tähän koneeseen. Ja haarahan sieltä löytyy. Sellainen melkeinpä utue, jaikka ProSiliva olisi tulossa vaihtokoneen rivviin ponssella hyvin nopealla aikataululla. Jos kiinnostut koneesta, ota yhteyttä koneen myyntiin. Yhteystiedot löytyy www.ponsse.com. Kiitoksia, että katsoit videon. Morjes!